Tarinoita yrittämisestä niin hyvässä kuin pahassa. Tämä on Yritäpä itse. Business as usual. No niin, tervetuloa taas Yritäpä itse Business as usual-sarjan pariin. Mä olin Arno Vuorinen ja mulla on täällä tänään vieraana Lasse Ooman, ystävä ja kollega jo vuosien ajalta ja toisen yritykseni yhtiökumppani. Tervetuloa Lasse. Kiitos. Ja tänään me keskustellaan tuosta sanotaanko vähän uudenlaisemmasta liiketoimintamallista. Keskustellaan vähän tuosta passiivista liiketoimintaa kansainvälisen verkkokaupan alalla tuolla Amazonin jenkkimarkkinoilla, missä meidän yrityksemme toimii tällä hetkellä. Mutta ihan ensiksi, mitä se on, 2003 taisi olla, 20 vuotta takaperin taisi olla, kun meidän vai 2002 tammi-helmikuu mä muistan näin sut ensimmäisen kerran. Olin silloin töissä. Intersportissa olit suksia laittamassa. Suksia kuule, joo. Pistelin liukkaaseen kuntoon ja sinne Jarno Vuorinen pömähti sen aikaisen toisen kollegan kanssa ja se oli meidän niin ensitapaaminen. Kyllä joo, tultiin töistä sut hakkeen käytännössä töihin ja tosiaan me molemmat työskenneltiin toistakymmentä vuotta saman työnantajan parissa ja samaan työpaikkaa haettiin aikanansa ja eivät osanneet silloin päättää, että kumpi sen kemiin liikkeen saa hoidettavaksi, niin sitten päättivät perustaa liikkeen Tornioon ja ottaa Lasse sitten sinne vetämään. Näinhän se suurin piirtein. Suurin piirtein näin ja 2002-2013, kun me työskenneltiin silloin kollegoina Makuunissa ja sieltä se meidän niin koko historia alkoi sitten. Joo, ja yhdessä ollaan useampaakin otteeseen ennen tätä nykyistä firmaa mietitty erilaisia yrittäjyysvaihtoehtoja ja aika pitkälle vietyjä laskelmia tehty tuossa meidän keittiönpöydän ääressäkin silloisen työnantajan toiminnoista. Se ei silloin edennyt, mutta sitten sanotaanko siinä vaiheessa, kun tuosta Makuuni-urasta oli jo kerennyt jonkun verran savu laskeutua, niin sitten alkoi puhelimessa jutustellessa aina pikkuhiljaa kuulua semmoisia jonkunlaisia vihjeitä, että jotakin ajatuksia siellä oli taas tullut, että olit veljes kanssa alkanut jotain pikkubisnestä kokeilemaan ja sitten vähitellen siitä joka puhelulla alkoi enemmän ja enemmän kuulumaan, että mistä on kyse, kunnes lopulta sitten laskeskelin vähän niitä vihjeitä yhteen ja totesin, että no jos sä yhtiökumppania tuohon haluat, niin tuppa kertoo vähän tarkemmin siitä ja siitä alettiin sitten meidän yhteistä yritystä suunnittelemaan ja rakentamaan, mutta me toimitaan tosiaan tuolla Amazonin jenkkimarkkinoilla, eli Amazonin verkkokauppa-alustalla, mutta mistä ihmeestä alun alkaen tuommoinen idea edes sulla päähän tuli, että lähteä myymään tavaraa Amazonilla? Joo, aikoinaan tosiaan oltiin Jarnon kanssa, oltiin Makuunin palveluksessa ja vuokrailtiin elokuvia ja myytiin karkkia. Kaikki tietää, mitä alalle lopulta tapahtui ja tämän jälkeen niin se, tai yrittäjyys on ollut aina semmoinen, mikä on kiinnostanut ja mietin niin yrittäjyysvaihtoehtoja ja katselin myytäviä yrityksiä ja monikin sitten niin kariutui siihen, että mä heti mietin, että miten niin liiketoiminta skaalataan, jos haluaa isoksi. Että sitten se pääoma on monesti se este, että jos miettii kivijalkaliikkeitä, niin Patsan kahvilan tai ihan minkä tahansa, niin
niin se on loppujen lopuksi kohtuu hankala skaalata. Tai vaatii ainakin hirveästi pääomaa. Ja olisiko 2017 kesäyö, joku kaunis kesäyö oli ja läräirin tietokoneella tai puhelimella jotain YouTubea ja sieltä sattui silmään joku pätkä Amazon myyjistä ja siitä semmoinen niin ensimmäinen kipinä tuli tai uteliaisuus, että mikä se tämmöinen on. Ja sitten siitä tutkittiin, jäin tutkimaan asiaa ja sitten siitä se niin lähti ja samaan aikaan sitten sattui myös tämmöinen mainos kansainvälistä verkkokaupasta ja koulutuksesta, niin tartuin siihen kiinni. Ja siellä niin ensimmäinen ajatus, tai oikeastaan silmät aukesi myöskin, että ei se, vaikka asuu täällä Perämeren pohjukossa Torniossa, niin ehkä se kansainvälistä kauppaa voi myös tehdä. Ja siinä sitten mä niin mietin, että myöskin se, että tajus, että se on aika visuaalista kauppaa kumminkin sitten, että miten tehdään ja ei niin valokuvilla, tuotekuvilla isot merkitykset, niin sitten onneksi mä ajattelin, että no hei, että mulla on velipoika semmoinen, joka on valokuvaaja, että kiinnostaisiko sitä niin tämmöinen homma ja häntä kiinnostaa, miksei kokeillaan. Ja aika kömpelösti lähdettiin liikkeelle alussa ja alkeellisilla tietotaidolla ja ynnä muilla lähdettiin liikkeelle ja lopuksi päädyttiin sellaiseen tuotteeseen, millä testataan, että uunikinnas. Edelleen käytössä, minkä on sulta joskus saanut niin hyvinkin tiiviisti. Joo, mulla on kans käytössä ja varmaan monella mullakin sukulaisella tutulla, että sampleja tilailtiin silloin. Ja silloin olisiko se 2017 se täytyy olla, tai 2018 alkuvuosi, niin ihan yksityisenä myyjänä tehtiin Amazon.comin tili ja ensimmäinen erä taisi olla 100 kappaletta kyseistä tuotetta ja ajatuksena se, että nyt katsotaan että miten tämä homma toimii ja minkälainen se Amazonin alusta on ja miten se toimii ja toki ne 100 kappaletta myytiin hyvinkin nopeasti loppuun. Ei me siitä mitään voittoa tehty silloin, mutta sitten niin tavallaan silmät aukesi. Pääsittekö omille niillä? Ei varmaan ihan omilleenkaan. Paljonko tuohon semmoinen välikysymys tuohon ihan teidän aloitukseen, niin muistatko paljonko vaati siinä vaiheessa pääomia sijoitettavaksi, että saitte ihan siitä ajatuksesta siihen tilanteeseen, että pääsette niitä myymään tuotteita? No olisiko varmaan joku 400-500 euroa, että olisi ollut tavarat tuolla Jenkeissä, Kiinasta Jenkkeihin. Niin. Joo, itse teette listaukset ja... Siihen käytettiin kopyä, että olisiko siihen mennyt joku vähän reilu $100. Niin, että varmaan... Puhutaanko kuitenkin aika hyvinkin pienistä summista. Toki määräkin 100 kappaletta ei mikään iso ole, mutta silleen sopiva kokeilu. On, jos ajattelee, että jos sä testaat jotakin kahvilaa, niin ehkä siihen niin menee se 150 000, että toimiiko se vai ei. Ja tuossa silloin kun lähditte kokeilemaan, niin silloin syntyi myös sen niminen tuotenimi, brändi kuin Nokko. Ja tuossa sanoit, että se on 2017 puolella varmastikin teillä oli tosiaan se aloitus. 2018 keväällä alettiin keskustelemaan tästä meidän yhteisestä yrityksestä ja 2018 loppukesästä elokuussa jonakin päivänä sitten perustettiin Komme E-commerce Oy. Ja siellä nyt tämä Nokko-brändi jatkaa olemassaoloa, mutta vähän sanotaanko erilaisilla
erilaisessa tuotekategoriassa, eli Nokkohan on rekisteröity tavaramerkki tuolla USA-markkinoilla ja nimenomaan office ja school supplies puolella pääsääntöisesti, eli viivottimia amerikkalaisille myyään käytännössä tänä päivänä. Ja viime vuonna Hilikulla taisi olla, että olisi täyttynyt 300 000 euron liikevaihto lähes yksi oma viivottimilla sieltä Amerikan markkinoilta. Niin, miten voidaan päätyä myymään viivottimia amerikkalaisille? Niin, se jonkunlaisen data-analyysin ja markkina-analyysin vaatii ja mistä se pieni rako löytyy, että mehän ei koskaan ole ollut periaatteena, että me lähdetään hirveitä hittituotteita etsimään, että mennään vähän niin kuin tutkan alla ja mitkä ei ole semmoisia niin sanottuja seksikkäitä tuotteita, niin päästään ehkä vähän helpommalla. Ja sitten myös on siinä sekin näkökulma, että mitkä on niin turvallisia tuotteita, helppoja tuotteita ja mitkä menisivät niin hyvin pitkälti ympäri vuoden. Ja kyllä me halutaan välttää monimutkaisia tuotteita, mistä tulisi hirveästi reklamaatioita. Ja viivotinhan on semmoinen tuote, että se on aika simppeli tuote kumminkin olemassa. Joo, kyllä niin kun yhtä vaille kaikki meidän tuotteet koostuu yhdestä kappaleesta. Joo, kyllä näin. Että se on kertoo just siitä, miten yksinkertaista. Ja muistan silloin, kun näitä meidän ensimmäisiä tuotteita haettiin, sehän tosiaan oli ihan täysin puhasta, ei voi sanoa välttämättä sattumaa, mutta niin kuin puhtaasti siihen analytiikkaan perustuva päätös, että ne meidän ensimmäiset tuotteet sattuu olemaan viivottimia. Ja tuolloin tosiaan niin kuin ensimmäisenä alettiin myymään näitä tämmöisiä alumiinisia suhdeviivaimiksi suomen kielessä kutsuttavia viivaimia, ja muistan silloin itse miettineeni, että tätä jos olisi pitänyt lähteä niin kuin miettimällä että mitä me alettaisiin myymään, niin ei olisi ikikuuna päivänä tullut mieleen lähteä myymään tuommoisia suhdeviivaimia, että näin niin kuin maalikon näkökulmasta niin tuntuisi, että tuommoisten aika on ohi, koska kaikki suunnittelutyö, mihin niitä on käytetty aikaisemmin, niin tehdään tänä päivänä tietokoneella tuollain. Mutta niin, siitä tuli kuitenkin varmaan tähän mennessä ainakin vielä meidän eniten myymämme tuote, ja sen ympärille sitten vähän osittain tarkoituksellisesti, osittain sattumaltakin sitten tullut näitä muita vähän vastaavanlaisia tuotteita. Mitä sä määrittelisit sitten, kun lähdetään sitä tuotedataa tuolta Amazonilta penkomaan, että mitä ne olisi ne kaikkein olennaisimmat tiedot sille, että nähdään, että kannattaako jotain tiettyä tuotetta lähteä ottaa myyntiin? Niin, kyllähän se paljon tekijöitä on siihen, ja kyllähän meidän jollain tapaa täytyy siihen pystyä erottautumaan niistä kilpailijoista, ja tavallaan se markkinatilanne kyseisillä tuotteilla on semmoinen, että jos siellä on hirveän paljon samanlaisia tuotteita, jotka myyvät siellä, eli jos se sektori on jo hyvinkin saturoitunut, niin se on hyvin hankala erottautua, ja mehän nyt pyritään jollain tapaa löytää jonkunnäköinen kilpailuetu suhteessa muihin toimijoihin, ja meillähän se ei koskaan ole hinta, että me ei koskaan siinä hintakilpailussa pärjätä että kyllä Amazonin jenkkimarkkinoilla niin suurin osa kilpailijoista on kiinalaisia, ja ei me silloin hinnalla voida heidän kanssa kilpailla. Että joku muu tekijä täytyy löytyä siihen, ja se on semmoinen tärkein mittari. Jossain tapauksessa se voi olla tuotelistaus, eli tämä tuotekortti
huonolaatuisia kuvia tai ei ole ymmärretty tuotteiden oikeaa käyttötarkoitusta tai mikä se onkaan, mutta jonkinlainen kilpailutekijä tai erottuvuus täytyy meidän löytyä ennen kuin me sinne lähdetään. Joo, ja toihan on nimenomaan suuri haaste, koska kuitenkin kaikki ne tuotteet, mitä niin kuin meilläkin myynnissä on, niin nehän on ihan periaatteessa voi sanoa, että ne varmasti löytyy niin hyvinkin identtisiä, että niissä ei sinänsä viivottimia ole hirveän vaikea tuoda jotakin tuotteena itsessänsä jotain uutta, eli se täytyy pystyä tekemään asioita muuten paremmin kuin kilpailijat tekee siitä meidän tuotteesta pikkusen houkuttelevampi kuin kilpailijalla. Ja tuostahan on meillä aika hyviä esimerkkejä kuitenkin siitä, että esimerkiksi tämä meidän ensimmäinen tämä suhdeviivain paketti, mitä lähdettiin myymään, niin siihenhän se meidän lisäarvo perustui oikeastaan siihen paketin sisältöön, että me osattiin tietynlaiset tuotteet, mitä markkinoilla oli jo olemassa, niin osattiin ne vaan yhdistää semmoiseksi kokonaisuudeksi, että sitä sitten niin kuin monet kilpailijat on sen jälkeen niin kuin sen samanlaisen kokonaisuuden kopioineet. Ja sehän kopiointihan on aina se niin kuin imartelun korkein arvo. Joo, kyllä, että ei ole ainoastaan yksi tuote, missä meitä on kopioitu, että oli se sitten kuvista liittyykö kuviin tai yleensä tuotteisiin, niin aika hyvin tai nopeasti on huomattu, että kyllä meitä peesaillaan siellä monesti. On jo, ja sitten tuossa jos tuohon Amazonin alustaan vähän palaan, niin siinähän on se hienous sinänsä, että se niin suuri osuus jenkkien verkkokauppaan menevästä rahasta kulkee Amazonille, eli päästään myymään siellä, missä ne asiakkaat on valmiiksi. Ja nyt sitten, kun tässä muutama vuosi kun ollaan tehty ja saatu sitä brändiä rakennettua, niin pystyy jo aika hyvin sanomaan tai katsomaan sieltä, että ollaan aika kärkikahinoissa tässä meidän, sanotaanko vielä hyvin marginaalisia itsensä, mutta kun se väestöpohja on se noin 300 miljoonaa vai mitä onkaan, niin se kapeakin sektori siitä väestöstä niin on jo sitten liiketoiminnallisesti aika merkittävän kokoinen. Ja siellä ollaan saatukin, niin kuin tuo kertookin se, että meitä on aika hyvin jo niin tuotteiden niin sisällöissä kuin esimerkiksi kuvaideoissa ja monissa muissa asioissa tämä kilpailevat myyjät peesanneet, niin taidetaan olla varmaan siellä näissä meidän tuotteissa niin kuin vähintäänkin top 5 sillä jenkkimarkkinalla niin kuin brändeinä mitattuna melkeinpä. Varmasti on, ja sen kertoo se, että mehän päästään tietenkin dataa jossain määrin käsiksi, millä hakuterän asiakkaat ostaa, ja yhä enenevissä määrin, niin ne hakee meidän brändillä sitä tuotteita. Että voidaan jossain määrin puhua, että meillä on jo oikeasti siellä brändi olemassa. Kyllä, joo, sen näkee kyllä. Ja tuo on niin kuin sinänsä muutenkin aika merkittävä tuossa niin sen toiminnan kannalta juurikin tuo, että me päästään tietyillä työkaluilla kiinni siihen Amazonin dataan, eikä Amazonihan tarjoaa niitä omia rajapintojansa näille tietyille järjestelmien kehittäjille sitten, mistä päästään hakkeen. Toki ne työkalut on kaikkien muidenkin, jotka vaan on halukkaita maksaa, niin käytössä, mutta se on kuitenkin semmoinen, mikä ehdottomasti, jos Amazonin liiketoimintaa miettii, niin kannattaa heliumkympit ja muut ottaa hyötykäyttöön silloin, että mistä ne sitten, minkä avulla pystytään tekemään muun muassa näitä tuotehakuja ja päätöksiä muita. Yleensäkin. Kyllä. Ja yksi tietenkin sitten aika tärkeä on, niin kuin mitä me ollaan pidetty meidän tuotevalinnoissa uusia etittäessä varsinkin viime aikoina kriteerinä, niin tuotteiden hinta. Eli jos ajatellaan vaikka me myydään viivottimia, niin jos me myytäisiin vaikka yksittäistä viivotinta, se hinta varmaan on tyyliin $1 pariin luokkaa saattaisi olla.
olla ja sitten siitä Amazonin kulut ja mainoskulut ja muut, niin hyvin vaikea saada tuotetta kannattavaksi, mutta sen sijaanhan me niin pyritään hakemaan tällaisia tuotteita tai ratkaisuja, millä me pystytään sitä myyntihintaa sitten saamaan vähän korkeammaksi, jolloin ne Amazonin velottamat myyntikulut ja muut jää sitten suhteessa pienemmäksi. Ja samaten kuin varsinkin just tuollaisessa, missä samoilla hakutermeillä myydään sekä yksittäisiä tuotteita että bulkkituotteita, niin silloinhan se on ihan sama se klikkauksen hinta on se sama, vaikka pari euroa niin mainostit sä yksittäistä tuotetta tai bulkkituotetta, ja tietysti silloin, jos on korkeammalla hinnalla myytävä vaikka bulkkisetti, vaikka mitä me myydään 50 kappaleen settinä noita meidän perusviivaimia, niin se, että maksetaanko me $2 klikkaukselta sen myyntihinnasta vaiko sitten yksittäisen tuotteen myyntihinnasta, niin siitä on aika helppo päätellä, että minkä takia siihen kannattaa myös sen myyntihintaan kiinnittää. Joo, kyllä se on niin selkeä. Se antaa pikkasen pelivaraa myös ja mahdollisuuksia myös sitten niin mainostamisen suhteen. Ja kyllähän meillä on selkeä aikomus on, että me mennään yhä vähän kalliimpiin tuotteisiin ja sen kautta sitten myös sitä kannattavuutta lisätään. Tuossa käytiin läpi vähän niin tuotevalintaa ja tuotteiden hakemista. Ja jos ajatellaan, että päädytään myymään vaikka tämmöistä metalliviivainta, josta tuossa meidän yksi meidän nykyisistä tuotteista, niin mistä muuten pakko kysyä toi Nokon tarina tässä välissä kuitenkin. Mistä tulee toi nimi Nokko? Niin, brändillähän täytyy nimiä. Se on varmaan monesti se on se vaikein juttu ja sehän vei hirveän kauan aikaa. Et kyllä muistan silloin, Jarno ei ollut vielä mukana, oli velipoika Juha ja mietittiin ja yksi kriteeri oli, että joku kosketuspinta täytyy tänne Perämeren pohjukkaan olla tai Suomeen ja sitten jollain tapaa myös, että se toimii niin kuin kansainvälisesti. Et kyllä mä niin muistan, että me tutkittiin urbaania sanakirjaa ja meidän kielen sanakirjaa ja jostain en tiedä kenen idea se oli tai mistä se tuli, että Nokko. Että se kumminkin jollain tapaa resonoi tänne meillekin, että se oli sen tarina ja kyllä täytyy olla tyytyväinen. Joo, sehän on sinänsä. Itse myös, vaikka en ole siihen nimeen silloin aikana ollut vaikuttamassa, niin ei tarvinnut kyllä itekään sitä miettiä sen kummemmin, että jatketaanko Nokolla vai aletaanko miettiä jotain uutta. Yrityksen nimihän me valittiin eri brändin nimi, mutta siihen liittyvistä syistä keskustellaan myöhemmin, mutta tuohon oli menossa tosiaan se siihen, että nyt kun ollaan päädytty vaikka tällaisen metalliviivaimen, mitä tuossa esittelin, että semmoista voitaisiin ottaa myyntiin, niin mitä sitten seuraava vaihe siitä, että päästään sitä niin kun tuotteeseen tutustumaan ja saadaan se sinne Amazonille, niin mitäs sitten pitää? Niin, meillähän on oma yhteistyökumppani tuolla Kiinassa ja jos ja kun meille se idea tulee tietystä tuotteesta, niin hän sitten pyrkii etsimään tehtaat ja neuvottelemaan hinnat ja ynnä muuta, että se on hyvin tärkeä palikka meidän liiketoiminnassa ja on ollut sieltä 2017, me ollaan käytetty samaa toimia koko ajan, niin on kyllä äärimmäisen tärkeä ja luotettava. Ilman häntä tai yritystä niin hyvin hankala olisi toimia, että on korvaamaton ollut. Joo. Silloin alkuun, kun näitä haettiin tälle meidän ihan ensimmäiseltä suhdeviivaimelle näitä mahdollisia toimittajia, niin silloinhan me testattiin itse asiassa sitä, että haetaan itse tuolta Alibaba ja näiden kautta mahdollisia
toimittajia, pyytää heiltä tarjoukset ja näytteet tänne meille Suomeen, jonka lisäksi sitten tämän Agentin kautta, että hän pyysi sitten vastaavista tuotteista tarjoukset ja näytekappaleet. Ja siinä vaiheessa, kun ne näytteet, kun ne tuli tänne meille niin nehän oli täysin identtiset käytännössä keskenänsä jokainen. Joo, eli niistähän ei pysty sanomaan, että ne olisi ainakaan eri tehtailta tulleita, eli ihan siis niin yksi yhteen. Mutta sitten se hinta, kun me länsimaalaisina pyydetään tarjous Kiinasta versus se, että kiinalainen pyytää tarjouksen kiinalaiselta tehtaalta, niin siinähän oli ihan käsittämätön se ero. Mä en muista, että oliko se niin päin, että meidän hinta, mikä me saatiin, niin oliko tyyliin 40% kalliimpi kuin mikä oli tämä Agentin sama hinta, vai oliko peräti niin päin, että se Agentin sama hinta oli 40% siitä hinnasta, millä meille oltaisiin länsimaalaisina myyty. Joo, se oli kumminkin selkeästi ihan eri ja tämmöisessä liiketoimintamallissa tai yleensäkin liiketoimissa, niin kyllähän monesti se voitto myöskin tehdään siinä ostovaiheessa, että Kyllä. Että paljonko me ollaan viivaamia nyt myyty niin satoja tuhansia. Mä veikkaisin, että varmaan tuolla Uudella Mantereella mahtaa pikkuhiljaa olla 1 000 000 kappaleen verran nokkoviivaimia. Niin, että jos olisi lähdetty niin pelkästään omilla mitä me saatiin tarjouksia, ei olisi agenttia tai toimia Kiinassa, niin meitä ei varmasti enää olisi olemassa edes. Että. Joo, ja toiminta olisi hyvin vaikeaa, se olisi hyvin kallista ja sitten kilpailu on saturoitunut siitä alkuajosta, Kyllä, niin siellä nämä kiinalaiset myyjät saavat niillä omilla hinnoillaan myytyä ja polkevat kyllä niin kuin hyvin tehokkaasti niitä hintoja, mikä sen hintakilpailun estää. Minkä takia, niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, niin pitää keksiä näitä muita kilpailuetuja sitten, että meinaa siellä pärjätä. Tietysti Agentin käyttö, se nyt ei ilmasta ole, mutta se hyödythän on kyllä niin kuin aika merkittävät ja varsinkin se ei vähiten sen takia, että niin kuin saadaan niin kuin parempaan hintaan. Varmasti joka ostolla haukkuu monin verroin hintansa takaisin, mutta sitten myöskin se, että kuinka paljon helpompaa se toiminta on silloin, kun me saadaan toimia yhden toimijan kanssa, joka hoitaa sitten ne toiminnat, koska kiinalaisten kanssa toimiminen on kuitenkin aika haastavaa noin, että kun englanti ei välttämättä taivu ihan ei kaikkialla. Ei se yksi mene meidän kanssa, että siinä on aina tiettyjä juttuja ja onhan se helppoa ja varsinkin on luotettava toiminta, niin jos me nyt Jarron kanssa keksitään tänään uusi tuoteidea niin, ja lähdetään meidän yhteishenkilölle sinne, niin se on 1 tai 2 päivää, niin meillä löytyy tarjoukset tehtaista jo sitten itseltä, että mitä ne maksaisi. Ja kaiken lisäksi hän hoitaa koko logistiikan myös sitten tarkastuksineen niin tuonne Uudelle Mantereelle. Niin. Kyllä. Ja ylipäänsä se, kaikki se kommunikointi tehtaille, niin onhan se niin kuin huomattavasti helpompaa meidänkin näkökulmasta se, että meidän ei tarvitse siihen tuhlata meidän resurssejamme, että se siihen nähden mitä palvelusta maksamme, niin kyllä varmasti vastinetta rahalle saa ja niin vähintäänkin suositeltavaa, niin kun, että jos tuolla Kiinan päässä meinaa jonkunlaista liiketoimintaa tehdä, niin että sieltä sitten löytäisi jonkun luotettavan tahon, joka sen pään hoitaa. Toki se, että mitä on nähnyt kiinalaista toimintatapaa tuolla Amazoninkin markkinapaikalla, niin se voi olla vähän haastavaa, että löytää just sen oikean henkilön, mutta meillä on ainakin siinä suhteessa käynyt aika hyvä tuuri. Mutta tosiaan, jos ajatellaan, että nyt löydettäisiin tuotevaihtoehto, sen jälkeen pistetään
agentille sinne viestiä, että halutaan tällaisesta tuotteesta hinnat ja sitten näytekappale, että hän hoitaa meille hinnat ja lähettää sitten siitä samplet meille tutustuttavaksi, että me päästään kattoon, että niiden laatu täyttää meidän kriteerit, että ne on muutenkin oikeanlaiset ja kuitenkin aina jos joku keksii jonkun hyvän tuotteen, niin joku toinen tehas alkaa sitä kopioimaan, mutta ei välttämättä ihan yhtä toimivalla mallilla, niin senkin takia se tärkeää nähdä, että ne on sitten niin kuin oikeastikin järkevät just sellaiset, mitä halutaan. Joo, onhan se meille niin tärkeä, se laatuhan täytyy olla kriteeri, Silloin jos hinta ei voi olla kriteeri, niin laatu on pakko olla ja kyllä se huono laatu ammutaan heti alas, niin se toiminta kyllä on vaikea sen jälkeen, että se laatu täytyy olla. Ja sitten vielä tietenkin siinä vaiheessa, sitten kun me päästään tekemään tilaukset sitten tehtaalle meidän agentin kautta niistä tuotteista, että ne saadaan se tuote sitten sen jenkkeihin ja päästään sitä myymään, niin yksi aivan käsittämättömän iso hyöty siitä agentin käytöstä on se, että meidän ei tarvitse miettiä esimerkiksi sitä merimatkaa, kaikki tämä, mitä siihen liittyy proseduureja, niin siellä Kiinan päässä kuin Jenkkien päässä, vaan että agentti hoitaa sen ja me saadaan seurantakoodilla vaan seurailla sitten tätä koti-Suomesta, että milloin se tavara sitten löytää perille. Ja juuri näin. Että se niin helpottaa siinäkin mielessä huomattavasti, että vaikka itse on logistiikkaa aikanaan pääaineena opiskelu, niin ei puheitakaan, että haluaisi lähteä sitä proseduuria itse selvittelemään, että miten se tapahtuu. Mutta sitten nyt me ollaan löydetty tuote, me ollaan saatu siihen tarjoukset ja näytteet, todettu se hyväksi, tehty ensimmäinen tilaus ja odotetaan, että tuote valmistuu ja rahdataan sitten ison meren yli Amerikkaan, niin sillä välin meidän täytyy sitten rakentaa sille tuotteelle Amazonilla listaus. Mitäs siinä näkisit semmoisiksi niin kaikkein olennaisimmiksi asioiksi, mitä siinä listauksen tekemisessä pitäisi kiinnittää huomiota? Niin, kyllähän niin Amazon on iso hakukone, vähän niin kuin Google, että siellä nyt ei navigoida niin kuin normaalissa verkkokaupassa, mennään niiden painikkeiden kautta, että kyllä siellä haetaan hakusanoilla, että jos joku hakee sieltä punaisia kumisaappaita, niin se kirjoittaa siihen hakukenttään, että punaiset kumisaappaat. Ja sitten meidän tehtävä on siinä vaiheessa, kun tuote on lähdössä jenkkeihin, että meidän täytyy olla siellä Amazonissa löydettävissä niin relevanteilla hakutermeillä. Eli kyllä me tehdään se hakusanatutkimus tavallaan sitten hyvin kattava hakusanatutkimus ja mitkä hakutermit olisi sille kyseiselle tuotteelle ne tärkeimmät. Ja me tehdään siihen oma tutkimus ja saadaan ne tärkeimmät hakusanat ja millä hakusanalla me halutaan olla nähtävissä siellä. Ja sen jälkeen meillä on oma copywriteri, mitä me ollaan käytetty jo monen vuoden ajan. Niin, alusta saakka. Käytännössä alusta saakka, niin lähetetään omat hakusanat, mitä me halutaan ja pyydetään häntä tekemään kopy siitä tuotelistauksesta. Toihan on itse asiassa hyvin tärkeä, ainakin tai mitä me ollaan pidetty tärkeänä, että se nimenomaan se listaus, että me ei lähetä sitä, vaikka kyettäisiin niin niiden hakusanojen perusteella tekemään se listaus, että siellä on relevantit tiedot, mutta se, että niin kuitenkin se itse kopyn tekee natiivia Amerikkaa puhuva henkilö, jolloin se on sitten se listaus sitten näiden meidän asiakkaiden näkökulmastakin oikein, eikä sillä, että me lähdetään vähän ralli-englannilla veivaamaan sinne niitä tekstejä, mitä näkee muun muassa näillä kiinalaisilla, että sillä on aika villejäkin tekstejä sitten kun lähtee lukemaan, että sitä ollaan haluttu alusta saakka panostaa myöskin niiden tekstien laatuun just siinä, että ne on, paitsi että ne on niin kuin
oikeita asioita, mutta myöskin oikealla tavalla ilmastuina. Joo, kyllä sitten me saadaan se listaus lopulta teksteineen valmiiksi, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on aina oikein. Sitten kun meillä on useita tuotteita, niin missä me ollaan muutettu listausta sen jälkeen. Ja ei se välttämättä aina ole mennyt niin ihan miten me ollaan niin ajateltu, mutta sitten se on sitä optimointia ja pikkasen muokkaillaan listausta sen datan perusteella, mitä me ollaan saatu myyntiin, että millä hakutermeillä ne asiakkaat hakee niitä ihan oikeasti ja sen mukaan sitten tehdään pieniä muokkauksia listauksiin ja saadaan sitten lisää myyntiä. Joo. Se Amazonin listaushan oikeastaan voisi sanoa, että koostuu erilaisista palikoista. Tietenkin yksi tärkeä osa siellä on nämä tuotekuvat, mitä me ollaan pääsääntöisesti itse tehty ja mikä on semmoinen, millä on ollut niin kuin suhteellisen helppo erottautua. Mutta sitten tietysti näistä niin kuin tekstien osalta niin esimerkiksi otsikon merkityshän on hyvin suuri, koska se on kuitenkin ensimmäinen tuotekuvan lisäksi niin kuin ensimmäinen asia, mikä siitä tuotteesta näkyy, niin se nyt on tietenkin yksi, mikä pitää saada kohillensa, että se tuote löytyy sieltä, se nousee ja sitä klikataan. Eli sehän on kuitenkin aina tärkeää, että me saadaan se ostajakandidaatti klikkaa just sitä meidän listausta ja se tapahtuu nimenomaan sen meidän oikeastaan main imagein ja sitten otsikon ja hinnan perusteella. No hinta myöskin tietenkin, mutta se taas, että me ei hinnalla hirveästi pystytä kilpailemaan, niin siinä varsinkin korostuu sitten nimenomaan se kuva ja otsikon merkitys. Mutta sitten myöskin on nämä niin sanotut bullet pointit ja product descriptionit sitten siellä. Ja tämähän oikeastaan hyvin pitkälti koko se sisältö sen lisäksi, että se on niin kuin mahdollisimman relevanttia sille tuotteelle suhteessa siihen ostajaan. Eli se tavallaan niin kuin kertoo siitä asiasta tai tuotteesta niin kuin ostajan kannalta tärkeitä asioita. Kyllä. Niin, mutta sitten kuten sanoit, että Amazon on vähän niin kuin iso hakukone, vähän niin kuin Googlekin, niin myöskin sitten se hakusana optimointi siinä, eli kun on saatu nämä hakusanatutkimukset, kun on tehty, niin että ne sitten saadaan sitten ne olennaiset hakusanat sinne listaukseen sitten niin kuin upotettua näihin teksteihin, niin sehän on sitten yksi semmoinen merkittävä taiteenlaji sitten, mikä näillä sitten copywritereilla on varsinkin hallussa. Ja sehän on itse asiassa aika pitkältikin nämä copywriterit, esimerkiksi mitä mekin ollaan käytetty, niin semmoisia, mikä vaikuttaa keskittyvän nimenomaan näihin Amazonin tuotelistausten kopyihin. Ihan sen takia, että se on niin kuitenkin se tavallaan just se oma taiteenlajinsa sen hakusana optimoinnin ja muiden osalta ja merkkirajoitusten ja muiden kannalta. Niin. Mutta yksi mielenkiintoinen, mitä nyttenkin ollaan testaamassa meidän pari sanotaanko ne ei ole uusia tuotevariaation osalta tämän pohjatuotteen perusteella, niin tekoälymahdollisuudet tuossa tuotelistauksessa. Miten me ei olla vielä saatu näitä listauksia tekoälypohjaisia tehyksi, mutta niin minkälaiset odotukset on sen suhteen, että miten tekoäly pärjää? Tarvitaanko me jatkossakin vielä copywriteria vai? Kyllä me varmaan tarvitaan se copywriteri, mutta kyllä se niin tuolla taustalla meillä itselle helpottaa ja vähän hahmottaa ja voidaan pyöritellä, varsinkin tulee yhdelle olemassa olevalle tuotteelle tulee 3 eri tuotevariaatiota nyt ihan muutaman viikon sisään. Niin meillä taitaa olla tämä illan agendanakin, että pyöritellään tuotelistauksia tekoälyn avulla ja sitten kyllä mä sitten näkisin
me varmaan jossain vaiheessa mennään sitten tuo Amazonin sisäiseen mainontaan, mutta ulkoista mainontahan me ei ole tähän asti tehty. Ei käytännössä ollenkaan. Muutama Facebook-postaus joskus joinain vuosina. Niin. Ollaan me joskus silloin alkuaikoina ollaan käytetty maksullista mainontaa Facebookin puolella, mutta se, että niin mittakaava on niin hyvin marginaalinen, että lähinnä testin ja rahan tuhulaamisen vuoksi vaan. Että kyllä niin sinne näen sen ison potentiaalin, sitten jos me aletaan, ja meidän täytyy totta kai vähän aktivoitua siellä Amazonin ulkopuolellakin, niin sinne se ehkä suuri hyöty voisi olla. Että tuossa jonkun verran on testaillut ja kyllä se niin mielenkiintoisia tuloksia on sen suhteen ja tavallaan niin helpotuksia sen julkaisujen sisällön ja tekstien ja minkälaisia kuvia ja kyllä me varmaan siihen tullaan ottamaan lisää resursseja omasta ajasta, mutta kyllä mä luulen, että se oikea copywriteri säilyy siellä taustalla kumminkin, että joo, varsinkin ihan puhtaasti uusien tuotteiden suhteen. Kyllä, nimenomaan varsinkin näissä. Tämä on ehkä sellainen hyvä alusta testata, että kun meillä on olemassa nykyinen tuote, mihin nämä uudet variaatiot pohjautuu, ja siinä nykyisessä tuotteessa on copywriterin tekemä pohjatyö taustalla, ja tavallaan sitä enemmän sitten on sen vähän niin kuin modifikointia sen tekoälyn avulla, niin se on ihan sellainen mielenkiintoinen testaus, mikä toki myöskin onnistuessaan säästää aika siivun rahaakin siinä sitten, mutta saa nähdä, että se on hyvin mielenkiintoinen tulevaisuus tuon tekoälyn osalta tässäkin. Mutta nyt kun otit markkinointia puheeksi, ennen kuin mennään tuohon Amazonin toimintatapaan yleisesti, niin puhutaan vähän tuosta Amazonin markkinoinnista. Eli ihan samalla kun Amazonin muutenkin toimii niin kuin iso hakukone, eli periaatteessa ikään kuin Google siinä omalla alustalla, niin myös se markkinointi toimii, sanotaanko aika pitkälti samankaltaisesti kuin Google-hakusanan markkinointi, eli perustuu tähän hakusanan mainontaan ja kilpaillaan siitä näkyvyydestä näillä tietyillä hakutermeillä ja maksetaan sitten niistä klikkauksen mukaan, niin mitä tämä Amazonin mainonta pääpiirteissään sitten, kun pitää sisällään tämä hakusanan mainonta esimerkiksi? Meillähän niin suuri osa mainonnasta, niin me ajetaan tietyillä hakutermeillä Amazonin sisällä niin mainoksia, että pyritään näkymään niin mainoksina siellä. Tuossa aikaisemmin puhuin punaisista kumisaappaista, niin jos joku klikkaa punaista, hakee punaisia kumisaappaita, ja me ollaan mainostettu kyseisellä hakutermillä, niin pyritään näkymään sitten mahdollisimman korkealla ja sitten myöskin samalla niin sitä orgaanista näkyvyyttä parantaen, että sehän tässä Amazonin kentässä on nyt ihan viime vuoden aikana muuttunut rajustikin, että mainosten rooli on kasvanut isosti, että se on ehkä semmoinen niin haaste myös tässä hetkessä, että miten tuotteen kannattavuus pidetään riittävällä tasolla, koska suurin osa hakutermillä haetuista tuloksista, siellä on hyvin iso osa ensimmäisistä tuotteista niin on niin mainoksia. Että ennen ei ole pari vuotta taaksepäin, niin siellä saattoi olla 2 mainosta ensimmäisenä, niin nyt siellä voi olla 6 mainosta ensimmäisenä. Ja totta kai ne klikkaukset, mitä asiakkaat tekee, niin sehän painottuu hyvin pitkälti siihen ensimmäisiin tuotteisiin. Kyllä, jos et ole siellä ensimmäisellä sivulla tai hakutulosten alkupäässä, niin sua ei käytännössä ole olemassa. No,
juuri näin, että se niin vähänkin meidän niin ajattelutapa on muuttanut nyt ihan viime aikoina vuoden sisällä, että pyritään sitten mennään tuon hintaskaalassa ehkä vähän ylöspäin, että kun mainosten rooli on kasvanut niin isosti ja näinhän se taisi Amazonkin kasvattaa mainostulojaan aika paljon tälle vuodelle. Että. Ja se on aivan järkyttävän kokoinen business Amazonille nuo hakusanamainonnan tulot, mitä myyjiltä tulee, että se on sinänsä aika heidän näkökulmasta aika ymmärrettävää, että sitä pyritään sitä tulovirtaa sieltä maksimoimaan, mutta näin myyjän näkökulmasta se on kyllä niin kuin aika kyllä se on pitkässä juoksussa tosi haastava ja tympeä. Kenttä on ihan eri, jos vertaa vaikka 2 vuoden takaisin, niin se on ihan totaalisen eri, että nyt meidän täytyy vaan kehittyä ja etsiä uusia tapoja. No, minkälainen mainonta Amazonissa tänä päivänä sitten toimii parhaiten? Pystyykö? Ei varmaan pysty, se varmaan riippuu niin itsestä, että meillä suuri osa mainoksista on ihan perinteistä hakusanamainontaa ja jonkun verran on video pyörii siellä videomainonnat ja vähän muutakin. Et sinne on tullut niin paljon kaikkia uutta mainostusjuttuja, ja totta kai Amazon haluaa kasvattaa sitä heidän tuottajansa ja pyrkii tarjoamaan, mutta vielä meille ainakin tämä perinteinen hakusanamainonta ja sitten myös videot, niin ne on ollut parhaita. Että. Joo. No siinä vaiheessa, kun me ollaan tavarat sitten tilattu ja listaus on valmiina ja tavara menee sinne sitten jenkkeihin, niin mitä sitten tapahtuu? Me ei voi ihan hirveästi niin täältä Suomesta käsin vaikuttaa. Me ei voi täältä hoitaa toimituksia meidän asiakkaalle ja muuta, niin me käytetään niin sanottua Amazon FBA-mallia. Mitä se tarkoittaa? Eli käytännössä kun tavarat saapuu jenkkeihin, niin ne menee yhteen tai useampaan Amazonin varastoon ja sieltä sitten yhä useampaan varastoon. Ja tämä FBA-malli tarkoittaa sitä, että Amazon hoitaa tämän tuotteiden varastoinnin ja toimitukset ja asiakaspalvelun koskien tilauksia ja lähetyksiä. Eikö se FBAhan tulee sanoista Fulfillment by Amazon, eli juurikin näitä niin Amazoni hoitaa tavallaan tämän proseduurin siellä sitten meidän puolesta. Jenkkien päässä, joo. Eli meillä ei ole mitään omia varastoja siellä, että ne on kaikki siellä Amazonin varastoissa. Ja sitten kun joku asiakas tilaa meidän tuotteen, niin se lähtee Amazonin varastolta. Ja Amazonillahan on tosiaan varastoja ympäri Amerikan ja aina siellä, mikä on lähimpänä asiakasta ja mistä meidän tuote löytyy, niin Amazoni sitten toimittaa, jotta saa sen mahdollisimman nopean toimituksen sitten hoidettua. Että Amazonillahan on aika tiukakki nämä toimitusajat, mitä he varsinkin tässä Primeissa käyttää, että se on niin kuin, puhutaan niin nopeista toimituksista, että silloin pitää sieltä aika läheltä isolla mantereella saada se toimitettua. Ja oikeastaan jos seuraa meidänkin noita tuotteiden varastotilanteita, niin kyllähän ne aika paljonkin elää sitten, että toimittavat tuotteita eri varastojen välillä, jotta niitä on aina sitten siellä päin, mistä niin. Ja sehän jakautuu ne tuotteet oikeastaan hyvin pitkälti ilmeisesti sen meidän myyntien mukaan, eikä se, että mistä päin meille historiadata osoittaa, että mistä päin ollaan eniten myyty, niin siellä varastossa on eniten tavaraa, ja jos toisessa paikassa on vähemmän myyty, niin siellä sitten taas on niin kuin lähtökohtaisesti vähemmän sitten ja sitä tavallaan varasto-optimointia muun muassa Amazonin meidän puolesta siellä hoitaa, ja sehän on sinänsä tekee tästä niin kuin hyvin myöskin passiivisen liiketoimintamallin, just se, että
tuolla Kiinan päässä meillä agentti hoitaa niin kuin käytännössä toiminnot ja logistiikan jenkkeihin ja Amazon hoitaa sitten jenkkien pään varastoinnista toimituksiin. Että. Ja kaikki maksuliikenteen asiakkaiden suunnasta ja maksuliikenteen meidän suuntaan. Ja jonkun verran me ollaan toisinaan, jos on semmoisia sanotaanko sesonkeja ja välillä Amazoni rajoittaa vähän näitä varastosaldoja, paljonko pystytään varastoihin tavaraa ottamaan, niin jonkun verran ollaan käytetty sitten ulkopuolisia varastoja siellä jenkkipäässä, mihin ollaan sitten toimitettu Kiinasta tulevat tuotteet ja mistä ollaan sitten sitä mukaan, kun pystytään Amazonin varastolle täyteen. Ollaan pumpattu sitten varastolle. Että Rochesterissa taitaa olla tällä hetkellä, mitä me on käytetty siinä. Onko se Michigan järven alapuolella, eteläpuolella tai jossain täällä taitaa olla. Joo, ja tietenkin yksi osa-alue, mikä merkittävä just se, että hoidetaan meidän puolesta, niin on tuo asiakaspalvelu, joka Amazoni hoitaa tosiaan siellä näihin tilauksiin liittyen ja jos on toimitusongelmia vaikkapa, niin Amazoni hoitaa sen asiakaspalvelun. Mutta sitten on myöskin näitä asiakaspalvelun osia, mitä Amazoni ei hoida. Ja nehän on myös sitten ihan, no ei puhtaasti siitä syystä, että ei puhuta natiivia Amerikan englantia, vaan myöskin siitä syystä, että ei tarvitse sitä meidän omia resursseja käyttää siihen, että pitää siihen Amazonin 24 tunnin reagointiaikaan päästä näissä. Tai 48 tuntia, kumpi onkaan, niin on varma kumpi se on. Että lyhyt joka tapauksessa. Joo. Niin sehän myöskin sitten ollaan hankittu ulkopuolelta. Joo, se on ulkoistettu kans ja alkujaan se meillä oli Filippiineillä ja Filippiineillä on iso tämmöinen virtual agent-yhteisö muutenkin, joka vaikuttaa tuolla kansainvälisessä verkkokauppamaailmassa. Aluksi meillä oli tosiaan Filippiineillä ja sitten nyt muutaman vuoden niin meillä on ihan jenkeistä sitten asiakaspalvelu hoidettu ja eli meidän ei tarvitse välittää sitten, jos tulee jotakin reklamaatioita tai mitä muitakaan kyselyitä, niin me Aspa hoitaa siellä sitten kaiken, että hyvityksistä ynnä muista ja se niin helpottaa sitten meidänkin arkea, että meidän ei tarvitse päivystää sitä Amazonin portaalia ja Amazonin asiakas on aina oikeassa ja se on iso tekijä myös siinä, että se asiakaspalvelu on sujuttava, että tämä on se yksi tekijä, minkä takia me haluttiin ulkoistaa myös. Kyllä, ei haluttu olla riippuvaisia siitä, että jääkö meillä joku hoitamatta tai ei, ja sitten olisi meidän myyntitili mennyt lukkoon. Kyllä, ja se on itse asiassa hyvin iso hyöty tuosta, ja muutenkin se, että kun ei haluta, Amazonilla kuitenkin sen lisäksi, että sun pitää sieltä löytyä niissä hakutuloksen, sulla pitää olla niin kuin äärimmäisen hyvä maine. Että jos sulla on niin kuin joko myyjänä tai tuotteilla on huono maine, eli sanotaanko huonot arvioinnit, niin silloin se myynti tyssää kyllä niin kuin seinään. Ja senkin takia se on niin kuin tärkeää, että se asiakaspalvelu hoituu ja silloin, jos asiakkaalla on joku reklamaatio siitä tuotteesta, niin ei aleta kyseenalaistamaan sitä vaan sieltä lähtee sitten lähes melkein automaationa uusi tuote sitten. Että käytännössä oikeastaan sen asiakaspalvelun osalta niin meidän melkein voi sanoa, että ainoa tehtävä on, että siinä vaiheessa, kun meillä tulee uusi tuote, niin on se, että ne ohjeistetaan tavallaan se tuote tälle meidän asiakaspalvelufirmalle, että osaa sen kanssa toimia ja ollaan silloin alkuun
heille niin kuin annettu ne suuntaviivat, että miten minkäkinlaisessa tapauksessa toimitaan ja sen mukaan menee. Ja kyllä se on niin tärkeä ja asiakaspalautteet muutenkin, niin me saadaan hyvät tosi kattavat raportit sitten aina heiltäkin. Et jos meillä on jotain ongelmia ollut tuotteissa, niin meillä on myös mahdollisuus nopeasti reagoida. Kyllä sitten. joo, että kuukausittain raportoida kyllä hyvinkin tarkasti, että mitä on tapahtunut. Plus sitten yksi mikä on äärimmäisen tärkeä, siitä kun me kuitenkin toimitaan täältä, sanotaanko Amerikan markkinasta näkökulmassa niin kuin syrjäisimmässä periferiassa ja toimitaan käytännössä niin kuin hyvin yksin, niin se, että heilläkin on siellä sitten sitä kontaktipintaa tähän Amazonin markkinaan, plus sitten tähän kaikkiin asioihin ja lainsäädännön muutoksiin, mitä siellä Amerikassa tapahtuu. Ja sitä kautta myöskin sen lisäksi, että me saadaan sieltä se hyvin hoidettu asiakaspalvelu, me saadaan myöskin sieltä aika paljon tietoa siitä, että mitä vaikka niin kuin Amazonilla tapahtuu jotakin, jos siellä tapahtuu jotain uutta, mikä meillä on mahdollisesti ollaan missattu, tai sitten, että jotain uutta, vaikka lainsäädäntö, nyt tuli tämä Informed Consumers Act, mistä sieltä tuli myöskin vähän viestiä, että mistä siellä on kyse ja minkä kanssa toki saatiin aika paljon jumpatakin siinä, että saatiin meidän myyntitili pidettyä auki, että se ei ollut mikään ihan yksinkertainen homma, mutta se oli semmoinen, mikä lainsäädäntö määrää ja sen mukaan mentävä, jos halutaan siellä toimia. Mutta tuossa nyt ollaan pesty kätemme oikeastaan sieltä niin kuin tehtaiden kanssa toimimisesta, että ollaan ulkoistettu kaikki siellä Kiinan päässä tapahtuva toiminta meidän agentille, ollaan ulkoistettu kaikki se niin kuin myyntiin ja tavaran toimitukseen liittyvä toiminta Amazonille, ollaan ulkoistettu meidän asiakaspalvelu tälle meidän käyttämälle yritykselle. Mitä meille tässä enää jää itselle tehtävää muuta kuin puhua videolla, että mitä Amazonin markkina on? Niin, se on se joka aamuinen juttu, että kurkataan puhelimessa, että miten se kauppa on käynyt. Ja sitten se, että pidetään huoli, että siellä tavaraa on riittävästi koko ajan, ettei pääsisi tavara loppumaan. Ja totta kai kun meillä ne mainokset siellä pyörii, niin niitä täytyy optimoida. Mutta sitä mainosta optimointiakaan ei voi tehdä, jos se on riittävästi dataa, niin se on kerran viikossa, kerran 2 viikossa. Käydään vähän mainoksia läpi ja katsotaan, että mikä siellä on pielessä ja mikä siellä on hyvää ja miten yleensäkin voi sitä parantaa. Et siinä kai se on niinku karkeasti ja sitten tietenkin aina uusien tuotteiden hankinta sitten, kun kassa näyttää, että siihen on mahdollisuus. Että. Joo. Tietenkin yksi sitten niin kuin olennainen, mikä tämä meidän oma paikallinen lainsäädäntö tuo, niin tietysti yrityksen hallintoon liittyvät jutut, kirjanpitoaineiston toimittamiset, mutta jos ajatellaan, että meillä tähän päivään mennessä joka ikinen myyntitapahtuma on tullut Amazonilta, Pohjois-Amerikan markkinoilta, niin silloinhan sekin on aika pieni osa, mitä sitten taas ylipäänsä niin kuin hallinnollista toimintaa siinä on, että kerran kuukaudessa kirjanpitäjälle toimittaa tositteet, että kirjanpitäjä pääsee tekemään niin sitten alaviraportit, missä siellä ilmoitettavaa arvonlisäveroa hankinnoista on aina se yhden kirjanpitolaskun verran. Ja tietenkin sitten siinä vaiheessa, kun me ollaan uudet tuotteet saatu valittua ja tilattua ja saadaan niistä sitten näytteet tänne, niin sitten niiden tuotteiden ne tuotekuvat. Mutta siinäkin ollaan nyt kokeiltu sitten, että kun aikaisemmin ollaan itse otettu sekä ne perus niin kuin
kuvat niistä tuotteista, että sitten tehty nämä muuten nämä sitten tämmöiset NS-mainoskuvat, ne lifestyle-kuvat, niin nyt ollaan oliko me parin tuotteen kohdalla testattu senkin ulkoistamista sitten siinä, että on kuvattu ainoastaan ne peruskuvat niin tässä itse asiassa samaisessa studiossa valkoisella taustalla ja toimitettu sitten ne kuvat no tälle samalle yritykselle, mikä meidän copywritinginkin on tehnyt, että he sitten tekevät niistä ne listaukselle tulevat tuotekuvat. Joo, se oli kyllä ihan mielenkiintoinen kokeilu kyllä. Varmaan jatkossa käytetään. Ja miten näin valokuvaajana ajattelit, että suhteessa hintaan, jos sä itse tekisit semmoisen samanlaisen setin, niin olisiko hintalappu sama täällä? Sanotaanko, että se hinta, mitä heille ollaan siitä maksettu, niin ei kyllä pystyisi kilpailemaan siinä, että tietenkin siinä on puolensa siinä, että toimitaan kansainvälisillä markkinoilla, voidaan käyttää kansainvälisiä toimijoita ei olla sidoksissa mihinkään tavallaan niin kuin fyysiseen, no itse asiassa ei olla millään tavalla sidoksissa mihinkään fyysiseen paikkaan sinänsä, koska kaikki se asia, mitä itse tehdään, niin pystytään tekemään missä tahansa, ja se on itse asiassa aika ajallisesti pieni, mitä sitä tarviikaan sitten. Tuossa vastikään, kun joutuin vähän laskeskelemaan, että mihin minun oma aika yrittäjänä menee, niin päädyin sellaiseen lukuun, että keskimäärin noin 4 tuntia viikossa on se työaika, mitä meillä menee tämän toiminnan pyörittämiseen itselleen. Et se on aika, jos puhutaan passiivisesta liiketoiminnasta, niin ei se paljon enää passiivisemmaksi voi mennä mutta sitten. Ehkä se on molemmat on eri töissä, että sulla on omat kuvionsa ja mulla on omat vaihtuvat kuvion, että se mahdollistaa sitten sen. Että. Kyllä, ja toisaalta taas sitten myöskin, kun ottaa meidän liiketoiminnalliset tavoitteet ajatuksiksi, niin sehän on melkein pakko ollakin sellainen, mistä selvitään pienellä työllä. Tähän päivään mennessähän me ei olla palkkaa nostettu ollenkaan, että osingot ollaan sen mukaan maksettu, mitä kirjanpitäjä on esittänyt, että voidaan maksaa, mutta käytännössä kun pyritään siihen, että kaikki se kassavirta, mitä tulee, niin käytetään siihen yrityksen kasvattamiseen ja pyritään niin kuin saamaan sitä portfolioa kasvatettua, niin silloin, jos siinä sitten ei muuta olisi mistä sitten se oman talouden raha tulee, niin sehän ei ihan yhtä helpolla onnistuisi. Ei sitten. Missään nimessä kasvu edes mahdollista. Että jos ajatellaan, että meillä nyt on 4 tuotetta ja tälle vuodelle me tuplataan tuotemäärä, niin nyt niin on jokseenkin semmoinen mielenkiintoista ajat esillä, että nyt kun tuplataan tuotemäärä ja sitten ensi vuosi ja sitä seuraava vuosi, että kyllä meidän tarkoitus on voimakkaasti kasvaa. Ja sitten meillä on aika selkeä päämäärä sitten. Että. Kyllä joo, ja se aika voisi ajatellakin, että niin kuin meidän kannalta tärkeämpikö se, että mietitään, että voidaanko me nostaa tästä hommasta palkkaa, niin on se, että kuinka paljon me pystytään kasvattamaan meidän myyntejä, kuinka paljon me pystytään kasvattamaan meidän portfolioa ja minkälaiseksi me pystytään rakentamaan meidän brändi, jotta me sitten tietyn tavallaan kynnyksen ylitettyämme pystytään sitten myymään se meidän tuotebrändi. Eikä perimmäinen tarkoitushan ei ole tässä ainakaan meidän yrityksessä se, että me myytäisiin mahdollisimman paljon tuotteita, vaan se, että me saadaan mahdollisimman hyvä brändi, jotta me voidaan myydä sitten se meidän tuotebrändi eteenpäin ja tehdä sillä sitten se Se on semmoinen exit. Niin. Ja päästään sitten rakentamaan taas sitten seuraavaa brändiä ja ottaa sieltä välistä sitten se
oma korvauksemme siitä tehdystä työstä. Että se Juurikin on näin. periaatteessa se ja sama, että silloin jos toiminta on kuitenkin noin vähän työllistävää, mikä mahdollistaa muun ansainnan, niin sillä ei ole sinänsä niin suurta merkitystä, että ottaako sitä 4 tunnin viikkotyötä vastaavan palakan sieltä joka kuukausi, vaiko otetaanko sitten yhdellä kertaa sitten siinä vaiheessa, kun se brändi myydään. Eli tuohon sen verran voisi taustottaa, että tuolla on olemassa aika isot markkinat näille Amazon-brändeille. Että siellä aika isojakin toimijoita, mitkä niitä ostelee ja ihan sanotaanko suht hyvillä valuaatioillakin niitä on kauppaa näistä Amazon-brändeistä käyty. Joo. Hyville brändeille on aina varmasti tarjontaa ja kyllä se meidän niin ultimaattinen tavoite on, että meidän palkkapäivä tulee siinä vaiheessa, kun me myydään se pois. Kyllä. Mutta ei mitään. Tässä tämänkertainen Yritäpä itse Business as Unusual -jakso ja me palataan taas uusien aiheiden tiimoilta parin seuraavassa jaksossa. Ja kiitos Lasse, että tulit tänne keskustelemaan niin rakkaasta aiheesta. Kyllä, me jatkamme iltaa tästä. Kyllä, no niin, hyvä. Tarinoita yrittämisestä niin hyvässä kuin pahassa. Tämä on Yritäpä itse. Business as usual.